Se on osi hyvä. Onko ohjaaja valmis? Onko ohjaaja valmis? Tervetuloa. Onko ohjaaja valmis? Miten hyvää saapuu? Hyvää. Ja sitten seuraava vielä. Tervetuloa. Onko ohjaaja valmis? Hyvää. Hienoa. Tosi hyvää. Tervetuloa. Onko ohjaaja valmis? Hyvä! Tervetuloa. Onko ohjaaja valmis? Ole hyvä. No näin. Ja palkkaa. Hyvä. Sitten lähdetään seuraava. Yes, hyvä, näin. Sitten voisi ottaa saman ja otetaan vaikka silleen, että jos saat pikkusen tultua jo kohti tota kakkoskylttiä. Joo, nythän se on ihan tällainen. Niin. Uusitaan. Jee, hyvä. Tosi hieno. Uusitaan. Wow. Hieno. Okei, hyvä saapu. Uusitaan. Hyvää ja palkkaa siitä. Tosi hieno. Uusitaan. Vau, miten hieno! Hyvä saapu! Yes! Oh. Uusitaan. No, ai, kuinka hieno! Hyvä! Hyvä. Yes, tosi hieno. Ihan sun sietokynnyksen niinku. Hyvä. Hyvä.
Hyvä. No ai hyvä, hieno, hyvä, Saamu, vauhti! Olipa taitavaa.